65 päätös, hevosurheilu ja Chevy Fast Cup finaali. Totonellisen kolmas kohde Troikka lähtöryhmä Adamin verisille 2000 metriä pois numero 1 Instant Ready. Lopp niin jo tuota 65 päälle Tsista Avdeling tuota Fyrast Ready og Troikka loppet Strykke numero et. Startti runsaan tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään vahvasti liikkeelle 5 Sabea King ja se hakee johtopaikan 6 Missi Chivasen rinnalle kiihdytykseen laukkaa 3 Sahara Rouge. Se on kiito laukalla ja nyt ulkoradoille johtavan kantaan 2 Hot Shot Junior. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa ja 6 Missi Chiva taivaltaa toista rataa ensimmäisenä karki kolmikolla on parinkymmenen metrin kaula muihin. Siellä sisärataa seuraavana 10 Lovely Dark, rinnallaan 4 Sonier and Yet So Far, jota seuraa 9 Belenos. Takasuoraan mennään ja avaus puolikassa numerolle 5 Sabea King. Mennään aikaan 12,5. Räväkkä avaus 9. lähtöön hevosurheilu ja Chevy Cup vastaa Cupin finaaliin. Ollaan takakaarteessa 1400 metriä matkaa maaliin. Vauhti rauhoittuu ja kärki kolmikko tavoitetaan. Kolmas ulkona siis 9 Belenossa on kakkossuosikki. Sen takana neljännessä ulkona 8 Chiari, jota seuraa 11 Datsun BG. Ollaan kartumassa hetken kuluttua etusuoralla. Kärkipaikalla jatkaa numero 5 Sabea King. Hylätty 3 Sahara Rouge, pitkä laukka, hylätty 3. Etusuoraan tullaan ja 1000 metrin väliajaksi saadaan tuota 65 päätöksessä 16.0. 22. puolikasella lähdetään viimeiselle kerrokselle. 6 Miss Chiva toista rata ensimmäisenä takana, 4 Sonier Dead So Far, 9 Belenos kolmas ulkona, 8 Chiari neljäs ulkona, 5 ulkona 11 Dats BG ja viimeisessä ulkona 12 Good Guy. Tallikarteesta runsaat 800 metriä matkaa maaliin, johtavaa seuraa 2 Hot Shot Junior, 3 sisällä 10 Lovely Dark, 4 sisällä 7 Speed Cone ja sisärataa viimeisenä hylätty 3 Sahara Rouge. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja 5 Sabea King on johtanut koko matkana, sen rinnalla taivaltaa 6 Miss Chiva, 4 Sonier and Yet So Far toisessa ulkona ja lähtee kiriin, kun kolmas puolikas kärjelle 18,5. Kolmas suosikki 4 Sonier and Yet So Far on hyvässä vauhdissa, se seuraa kirissä 9 Belenos ja 8 Chiari. Loppukarteeseen mennään ja kärkipaikka on vaihtumassa, kun 4 Sonier and Yet So Far hakee johtopaikan 9 Belenos saman tien sen rinnalle ja tämä kaksikko menee kovaa. On 300 metriä matkaa maaliin. 4 Sonier and Yet So Far johtaa, 9 Belenos haastaa rinnalla, kun kaadutaan loppusuoralle 8 Chiari on kolmantena ja kun loppusuoraan tullaan 9 Belenossa yliotteen 4 Sonier and Yet So Far on kakkosena, 100 metriä matkaa maaliin, 9 Belenos, 4 Sonier and Yet So Far ei ole antanut periksi, tulee uudestaan sisältä 9 Belenos vastaa ja pitää ykköseksi. Esittelyyn 3 minuuttia, defilering om 3 minuuttar.
näin päättyy 6-5 kierros tältä päivältä ja täällä oli aikamoiset hevosurheilu Chevy Fast Cup -finaalissa. Palkinnot, rahaa ja kärryjä ja jos jonkunlaista, ne meni nyt sitten Tommi Kylliäiselle ja Belenokselle. Ensinnäkin onnea. Kiitos. Etukäteen, miltä näytti tämä lähtö? Ainakin omaan silmään aika tasaiselta ja tasokkaalta. No just näin, että hyviä hevosia ja hyvä palkinto, niin silloin siinä tasokas lähtö. Niin näissä tarvitaan pikkasen tuuriakin ja tietysti ohjastajalta pelisilmää. Ja sitä näytti olevan, koska Belenoksellahan tuo juoksunkulku näytti aika sujuvan, kuvailee omiin sanoin, kuinka tyytyväinen olit matkan varrella ja mitä se oikein tapahtui. No siinä meni juoksu, meni hyvin, että 9 paikkaa, että siinä ei itse pystynyt paljon taktiikkaa päättämään, mutta meillä oli hyvä hevonen eessä ja saatiin siitä hyvä vetoapu ja hevonen kiitti siitä lopussa. Tuossa loppusuoralla Sonia ja Yet So Far kertaalleen oli vähän niin kuin jo lyöty, mutta sitkisteli vielä uudestaan siihen lähestulkoon rinnalle. Mitä siinä vaiheessa mietit, vai oliko kuitenkin varma tunne omasta hevosesta? No oli silleen, että se meni helposti ohi ja sitten kun se meni sen puolivaliokun mitta ohi, niin sitten se jäi vähän niin kuin odottamaan siihen, että kyllä hyvä tunne oli koko ajan. Vaikka tässä nyt juoksunkulkoakin kehuttiin, niin kyllä tämä hevonenkin jotakin kehuja ansaitsee. Mitä odotat, kun tässä on vuosi vasta aluilla? No ilman muuta, että hevonen on päästy ajamaan kilpaa, niin se on kyllä kehittynyt sitä myöten, että kyllä hevosellekin pitää antaa kehuja. Katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessa tässä vaiheessa. Oikein lämpimät onnittelut finaalivoitosta. Kiitos. Esittelyyn 1 minuutti. Defileringom en minuut. Lähdön 9. Hevosurheilu ja Chevy Fast Cup-finaalin voittaja on numero 9 Belenos. Esko Valkola ja Marketta Pälsynaho ovat Belenoksen kasvattajat. Hestfarm i Holma Ruotsista omistaa ja Tommi Kylliäinen ohjasti ja valmentaa. 16-0 oli voittotulos, lämpimät onnittelut. Voittaja onnittelemassa Hevosurheilulehden päätoimittaja Jussi Lähde, Chevy Sulkista Jorma Granberg ja J.P. Hanhimäki sekä Vermon hallituksen puheenjohtaja Kari Haapiainen.